Tuleva kansanedustaja Mikael Palola Keski-Suomen kokoomuksesta. Millä tavalla otatte vastaan uuden puheenjohtajan puolueelle? Hyvin odottavin mielin ja mä luulen, että me tehtiin, tai uskon, että tehtiin hyvä päätös ja tästä on hyvä nyt sitten jatkaa. Ja mielenkiinnolla odotan, mulla alkaa uusi rooli ja uusi tehtävä ja sitten pääsen siihen sit alusta asti sit seuraamaan uuden puheenjohtajankin työtä, niin tosi kiva. Olette siis nousemassa edustaja Henna Virkkusen tilalle eduskuntaa. Millaisia uusia vaikuttajia haluatte tuoda eduskunnan toimintaan? Mä en ole niin sitä miettinyt, että Henna on tehnyt tosi hyvän työn ja me keskisuomalaiset olisi mielellään nähty Henna kyllä pitkään myöskin eduskunnassa. Ollaan ylpeitä, että saatiin hänet nyt tuonne europarlamenttiin ja nyt sitten minä katselen, että mitä minä tässä uudessa tehtävässä voin tehdä ja Hennan saappaat on tosi iso täytettäväksi ja en varmaan, eikä minulta varmaan sitä odotetakaan, tuon nyt oman itseni ja katsotaan, mitä sitten tulevat vuodet tuo tullessa. Kertokaa hieman omasta taustastanne. Mä oon toiminut reilu 10 vuotta kunnan virkamiehenä viimeiset vajaan 10 vuotta, vetänyt tämmöistä edellisen sote-uudistuksen mallioppilasta. Eli hoidetaan tällä hetkellä 5 kunnan sosiaali- ja terveyspalveluita. Olen tällaisen kuntayhtymän johtajana ja voin tunnustaa olevani hurahtanut, innostunut, tosi innoissani sote-uudistuksesta. Ja kyllä mä luulen, että myöskin eduskunnassa tuun näitäkin asioita sitten pitämään esille. Kuinka hyvinä pidätte niitä mahdollisuuksia saattaa tämä sote-uudistus kokonaisuudessaan maaliin vielä tällä kuluvalla vaalikaudella? Tämä puolueiden soppari tästä sote-uudistuksesta, raamit on tosi hyvät. Ja nyt vaan meidän täytyy pitää huoli siitä, että siitä otetaan ne kaikki hyvät puolet, vahvistetaan niitä hyviä asioita ja yritetään välttää hankalaa, monimutkaista järjestelmää ja sen syntymistä. Ja mä pidän hyvin tärkeänä, että Suomessa jatkossa tiedetään, kellä on järjestämisvastuu sosiaali- ja terveyspalveluista ja sitten myöskin hyvin monimuotoista, monenlaista tuottajaa. Mutta että ensimmäisenä täytyy huolehtia, että järjestämislaissa tullaan kirjaamaan hyvin selkeästi, että kuka on se taho, joka palveluista päättää ja sille täytyy antaa hyvin vahva rooli. Millä tunnelmilla Keski-Suomen kokoomus kaiken kaikkiaan on ollut täällä edustettuna? Onko teillä ollut jotain tiettyjä aloitteita esimerkiksi, joita piirinä olette painaneet eteenpäin täällä? Tämän tyyppisen ainakaan mä en ole nyt nähnyt. Mäkin tulin tähän vähän niin kuin jälkijunassa hyppäsin mukaan, mutta siihen sun kysymykseen minkälaisella fiiliksellä, niin tosi hyvällä fiiliksellä. Ja ollaan tosi tyytyväisiä myöskin näihin tuloksiin, mitä nyt tähän asti on äänestyksessä saatu aikaiseksi. Onnea ja menestystä tulevaisuuteen. Kiitoksia.